Sami Kruunparturista moi! On ollut paljon puhetta, miten kaikki kallistuu ja nyt mä ajattelin seuraavaksi näyttää, miten voi kotona vähän säästää pennosia. Eli mä oon aloittanut sillä, että mä oon pessyt hiukseni ihan vairilla. Käytännössä näähän on ihan samaa paskaa, pullotettu vaan eri lailla. Tää jättää sellaisen kivan napakan, aika nihkeen lopputuloksen sun hiuksiin, johon on sitten helppo vetästä muotoilutuotteita. Mutta ennen sitä, jos haluat nopeuttaa hiusten kuivumista, niin ne kannattaa föönätä ja tällaisten kalliiden föönien hankkiminen on ihan turhaa. Meinaa jokaiselta kotoa löytyy imuri ja imurihan puhaltaa myös ulospäin ilmaa, eli sitä voi kätevästi käyttää fööninä. Mä oon tänään valinnut tällaisen Dysonin ja nyt mä sit seuraavaksi nopeasti kuivaan mun hiukseni. No niin, aina on hyvä puhaltaa sinne suuntaan, minne aikoo sitten jatkossakin muotoilla hiuksensa ja mun mielestä toi käy ihan siinä missä föönikin. Sitten, oikeastaan mä jätinkin pikkasen hiukset tulee semikuivaksi tai semimäräksi itse asiassa. Mun mielestä on aina mukavampi levittää muotoilutuotetta sinne hiukseen, kun se on vähän pikkasen kostea. Viime aikoina on ollut tosi paljon muodissa tällaiset erityyppiset pomade-tyyppiset vahat, jolla halutaan kiiltoa ja ne toimii erittäin hyvin tällaisiin klassisiin hiuksiin. Ja käytännössä joskus aikojen alussa ne tehtiin sian ihrasta, joten ihan turhaa ostaa mitään kalliita vahoja parturiliikkeestä, koska käytännössä pärjäät ihan vaikka oivariinilla. Mä oon nyt tänään valinnut tällaisen vähän rasvasen vaihtoehdon. Mä oon huomannut, että se ei tuo ihan niin paljon välttämättä kiiltoa mun hiuksiin, mun itselle tää sopii. Eli otetaan sellainen ihan pikkainen, sanotaan tällainen etusormen ennätys. Ja tää levitetään käsiin. Sitten kun se on levitetty ja lämmitetty käsiin, se lähdetään viemään vaan tänne hiukseen. Ja taas sama juttu kuin tuossa föönätessäkin, eli sinne suuntaan, minne halutaan muotoilla sitä hiusta. Jos tuntuu, niin voi ottaa ihan napsakästi lisää. Ja tämähän on siitä kätevää, että sitten aamun tukanlaiton jälkeen niin se voi laittaa takaisin jääkaappiin ja sitten voi voikkuleivät siitä tehdä itsellensä samasta tuotteesta. Eli tosiaan pieni määrä hiuksia ja levitellään sinne tasaisesti joka puolelle. Noin. Sen jälkeen onkin hyvä olla sitten vaikka joku kampa, jolla voidaan sitten lähteä oikeastaan tekemään se viimeistely siihen hiukseen. Eli kammataan sinne suuntaan, minne halutaan taas ja asetella. Mä oon huomannut, että se oikein kunnon oivariinissa, niin siinä on ehkä vähän jäykempi pito. Ja lisäksi paljon vaikuttaa myös se, että jos se on seissyt vähän pidempään pöydällä, niin on huomannut, että vähän pito heikkenee. Mutta jos haluaa tosiaan, niin pikkasen pitää sitä kylmemmässä ja se mikä on kiva, niin jos pihalla on vähän viileämmät säät, niin tässä oivariinissa pito sen kun vaan jäykkenee. Sehän pieni miinus tässä vähän tahtoo olla, että tää rupeaa vähän loppupäivästä pikkasen ehkä tuoksahtamaan eltaantuneelle. Mutta avot, eli ihan muutamassa minuutissa kotikonstein me ollaan taituroitu itsellemme tyylikäs letti
ja tällä kelpaa sitten lähteä vaikka naisten kaataan. Mutta ensi kerralla lisää kotivinkkejä. Moi!